otetaan heti katse vähän tulevaa, eli millaisella mallilla toi tuleva kakkosalbumi on tällä hetkellä? No, just tuossa äskeistä puhuttiinkin, että kyllä kova aikataulupaine vaan edelleenkin on, vaikka luultiin tällä kertaa, että oltaisiin niin kuin hyvissä ajoin liikenteessä, mutta kyllä ne vaan meinaa. Se on varmaan siinä, että kun yritetään niin kuin tehdä omasta mielestämme täydellistä ja sitten sitä täydellisyyttä ei niin kuin koskaan osaa sanoa, että milloin se on siinä hetkessä, niin se varmaan johtuu siitä, että se aikataulupaine on. Mutta hyvällä mallilla se on. Siitähän on tullut nyt 3 singleä tähän mennessä ja nyt tulee huhtikuun alkupuolella sitten jo 4. Ja 5. siinä sitten vielä pukataan pihalle toukokuussa. Ja nämä biisit on sillä jo paketissa, että loput levyn biisit sitten vielä on tässä työstössä ja toivotaan, että siihen kesän alkuun sitten tulisi valmiiksi. Kyllä, mutta viimeisiä silauksia tässä nyt viedään, että kovasti yritetään työstää masku niin hyväksi kuin mahdollista. Millaisin niin kuin uusin ideoin lähditte tulevaa albumia silloin alun perin työstämään tuon omakustanne debyytin jälkeen? No siinä varmaan niin kuin ihan otettiin vain rento ote siihen ja kuunneltiin niin kuin paljon sellaista erilaista musatyylejä. Yritettiin hakea niin kuin jotakin suuntaviivoja. Sitten sieltä niin kuin löytyi tällaisia, sanotaan vaikka niin kuin vivahteita, ehkä jostakin nu-metallista tai jostakin tällaisesta. Ja jostakin siellä se ehkä niin kuin lähti kumpuamaan. Mutta toisaalta nyt kun sitä kuuntelee, niin eipä siellä nyt paljon edes ole sitä mainittua nu-metalliakaan välttämättä. Mutta rento ote. Toi Cost of Greatness, mikä oli meidän eka levy, minkä mainitsit tuossa, niin siinä oli ehkä tällainen niin kuin voisi sanoa, että hard rock-maisempi vivahde, ehkä suoraviivaisempaa komppia tällaista. Nyt on ehkä vähän sellaista pomppivampaa rytmiä. Tämmöisiä ajatuksia tässä kohtaa. Mutta eipä me nyt sillä suunnitella juuri mitään, että me vaan tehdään ja katsotaan, miten se tulee. Että se on sitä. Niin ja ehkä just toi, mitä sanoit, että ei suunnitella niin paljon, niin eka levy oli ehkä semmoinen konseptialbumin tyyppinen enemmän. Että sitten tässä päätettiin, että, no, että nyt lähdetään niin kuin duunaa hyviä biisejä, jotka toimii ja katsotaan, että minkälainen kollaasi sieltä sitten tulee. Mutta kyllä tässäkin jonkinlaista teemaa on pikkuhiljaa niin kuin havaittavissa, vaikkei varsinainen konseptialbumi olekaan. Sanoitte tuossa, että viimeisiä silauksia vielä laitetaan joihinkin biiseihin, niin millainen projekti tällä kertaa on ollut tämä levyn nauhoittaminen esimerkiksi, että onko tämä vallitseva tilanne vaikuttanut teillä? No on se vaikuttanut, että toisaalta voisi ajatella, että nyt kun ikään kuin ei ole keikkoja niin paljon kuin normaalisti, niin olisi sitten enemmän sitä studioaikaa. Mutta toisaalta se kyllä kääntyy niinkin päin, että sit jos on pienikin joku tällainen niin kuin flunssaoide tai joku vastaava, tiedätkö, niin kuin, että ei voi tulla studiolle, koska on altistunut tai mitä nyt vaan niin kuin tällaista, niin sitten se aikatauluttaminen on yllättävän vaikea niin kuin tässä tilanteessa. Että sitten on niin kuin näitä etävälineitä paljon pyritty käyttää, että pystyy niinku heittämään ideoita tietokoneelta toiselle lähettämään niinku ihan siis nuottien muodossa tai jonkun puhelinäänityksen muodossa tai mitä nyt vaan, siis tällaista niinku pallottelua, niin se on helpottanut, mutta tosiaan kyllä toi niinku on, sanoisin, että se normaalitilanteessa kuitenkin on mukavampi työskennellä, kun ei ole tämmöisiä niinku karanteenipaineita. Sanoitte, että keskityitte tällä kertaa tekemään hyviä biisejä, niin millä tavalla te bändinä sitten kirjoitatte musaa? Millainen työjärjestys teillä on? No niin, yleensä se menee pitkälti niin, että Mikko säveltää jonkinlaisen demon ja sitten sitä lähdetään sitten työstään porukalla sovittaa. Kaikki tuottaa sinne sitten oman osuutensa ja mä pyrin luomaan sitten sanoituksen. Ja no, sitä ideointia tehdään paljon porukalla ja sitten tietenkin kaikki äänittelee omat osuutensa. Mutta näin aika pitkälti menee se järjestys. Joo, kaikkien niin kuin tämmöisen memorimais-filterin läpi kaikki tietysti menee. Että joo. Vaikka ideat voi joskus tosi villejäkin ja varsinkin nyt on tosi erilaisia biisejä. Mm. Niin sitten kuitenkin sitten menee tämän porukan läpi, niin ne kuulostaa memorimaisilta. Totta. Joo, se on hyvin kiteytetty.
Ja kyllä siellä niin kuin just ekallakin levyllä on, siellä on monen meidän niin kuin ideoita ihan kyllä laitettu ja sävellyksiä ja just sanotuksia, että kyllä siellä niin kuin meidän kaikkien kädenjälki kuuluu kyllä tosi hyvin ja se tekee sen meidän soundin siellä kyllä. Mm. Sanoitte, että tällä kertaa ei ole mikään konseptilevy kyseessä, mutta löytyykö sieltä jonkunnäköinen punainen lanka, mikä yhdistää tätä tulevaa levyä esimerkiksi lyriikoista tai sieltä musiikista? No ehkä lyriikoissa varmaan, nyt kun sitä niinku alkaa katsoa valmiina palettina, niin sieltä kyllä niinku paistaa tämä aika läpi jonkin verran. Että mäkin tuossa puhuin, että yllättävän semmoista aggressiivistakin tekstiä on tullut kirjoiteltua, että että varmaan sitä tulee purettua jotakin semmoista sisäistä ahdistusta, mitä varmaan kaikilla on, niin jossain muodossa, mutta sitten aiheet ja teemat biiseissä kyllä vaihtelee, mutta ehkä vähän semmoinen aggressiivisempi ote verrattuna siihen ekaan levy. Miltä teidän nyt kesä näyttää, että hommathan pitäisi nyt avautua, että millaista on ylipäätään ollut vähän niin kuin tuoreelle bändille niin kuin suunnitella asioita eteenpäin tässä viimeiset pari vuotta? No tuossa oli niin kuin, jos nyt ajatellaan, että korona alkoi 2020 keväällä, niin silloin meillä oli suunnitteilla tehdä tämä meidän niin kuin toinen Euroopan kierto. Me oltiin tehty se vuotta aiemmin jo, ja sille keväällä oli jo suunnitelmat valmiina. Se peruuntui, ja sitten keväällä 2021 me todettiin jo, että tällä kertaa tälle keväälle ei edes lähdetä suunnittelemaan. Se oli meille jo niin kuin selvää, ja nyt sitten tälle 2022 keväälle oli kans jo vähän niin kuin suunnitelmia tehty, että lähdetään taas Eurooppaan, mutta tuossa vuodenvaihteessa kuitenkin sit kävi ilmi, että ei tämä maailma nyt vielä olekaan auennut. Niin kyllä se vähän sillä lailla on, että se suunnittelu on niin kuin yllättävän raskasta ja ollaan vähän niin kuin todettu, että ellei meitä kysytä, niin ei me nyt tässä lähdetä tarjoamaan itsemme sen kummemmin ennen kuin tässä nyt oikeasti kaikki on auennut. Mutta meillä on kaksi festarikeikkaa tulossa ensi kesänä niin kuin sovittuna. Niistä julkistukset tulee nyt myöhemmin tässä, jos ne on toteutumassa. Että kyllä siellä on tiedossa kuitenkin keikkaakin. Mm. Mutta haluttiin sillä lailla pelata niin kuin varman päälle, että odotellaan ja katsellaan tilanne ihan rauhassa, että kun maailma avautuu, niin sitten laitetaan keikkamyyntiä pystyyn enemmän. Otetaan vähän askel taaksepäin, niin millainen on siitä Memory Mindsin syntytarina? Että milloin ja miten kaikki sai alkunsa? Vuosi on 2016 ja siinä oli sillä, että minä ja Emeli, meidän rumpali, me ollaan tunnettu jo pidempään. Sillä noita bändiprojekteja on pyöritelty puoli ja toisin, ollaan soiteltu eri kokoonpanos näin. Ja Aapokin on ollut sillä jo niin kuin soitellut meidän kanssa bändeissä. Ja siinä sitten puhuttiin niin kuin ylipäätään, että nyt olisi hetki, että halutaan tehdä tämmöinen meidän silmissä ehkä vähän niin kuin kevyemmän musiikin projekti, voisi ajatella näin. En mä tiedä, onko se nyt enää noin, mutta muistan, että silloin sitä niin kuin ajateltiin vähän näin, että popimpaa kamaa. Ja laitettiin sitten muusikoiden nettiin, mikä on tämä suomalaisten muusikoiden huikea palvelu, niin sinne hakuilmoitus, että kitaristia ja laulaja etsitään. Ja sitten Johanna ja Aleksi oli oikeastaan ensimmäiset, jotka otti yhteyttä. Ja siitä se niin kuin lähti. Niin, kyllä. Mä tulin koelauluihin teille, että laitatte mulle jonkun biisi demoon, muistan sen. Ja reenailin sitten kuntoon. Ja tulin katsomaan teidän silloiselle reenikämpälle, että millainen on meininki ja kuinka soitto kulkee. Huolitte mut sitten mukaan. Niin, joo, tässä sitä nyt sitten ollaan. Eka single me julkaistiin omakustanteena, kuten kaikki muutkin tähän asti, ja se on siitä lähtenyt niin kuin sit rullaamaan, että huumorillahan tätä on niin kuin tehty sillä lailla pilke silmäkulmassa koko ajan, että ei ole sillä lailla hirveästi tosissaan, mutta ei liian tosissaan. Niin, se on ehkä hyvin sanottu, että kyllä siinä niin kuin aina on niin kuin haluttu pitää se rentous mukana, ja vaikka se ehkä niin kuin saattaa välittyä musas sitten niin kuin toisella tavalla, mutta kyllä se niin kuin taustalla on kuitenkin se, että pidetään niin kuin hauskaa, että se on meille tärkeä. Joo, jos ensiaskeleet oli tollaiset, niin onko teillä joku tietty iso päämäärä, mitä kohti niin kuin
teette hommia, mikä olisi sellainen unelma Memory Mainsin kohdalla? No kyllä mä näkisin niin kuin itse omalta osalta, että jos niin kuin ajatellaan että bändiä, että missä olette 5 vuoden päästä, mitä 10 vuoden päästä, niin kyllä se vastaus on niin kuin se, että me ollaan joko studiossa tai keikalla kiertueella, että sitähän bändit tekee. Ja en mä usko, että kellään muullakaan bändillä on mitään sellaista ultimaattista tavoitetta, koska vaikka on, niin sen jälkeen sitten tulee aina se seuraava tavoite. Ja loppujen lopuksi bändin elämä on sitä, että ollaan studiossa kiertueella. Että on totta kai spesiaalitapahtumia aina, mitä niin kuin haluaisi niin kuin toteuttaa ja tehdä, mutta ei se poista sitä, niin kuin, että sen jälkeenkin on tehtävä jotain. Ja se on se kierto tai studiolevy, että kyllä se niin kuin, tätä on. Eli toisin sanoen siis enemmän kuulijoita, kun vaan me saamme ja uusia kasvoja ja tuttuja, niin sehän on sitä, mitä tässä toivoo kuitenkin eniten. Ja aika lailla sillä se tuntuu ainakin juna kulkevan. Että. Kyllä, ja jotenkin kiehtoo semmoinen, en tiedä, onko se vähän jopa kliseinenkin ajatus, mutta se on systemaattinen maailmanvallatus, että olisi siistiä päästä ensin Euroopan isoille festareille, ehkä myöhemmin sitten Aasiaan ja Jenkkeihinkin, ja että mitä maailmankolkkia sitten nyt onkaan nähtävänä, niin olisihan se siistiä kiertää ihan maailmanlaajuisesti. Eikö Suomi suomalaisilla bändillä loppuun myyty Tavastia? Se on, joo, klassikko.